Pasi Vierikko, Hannu Tekoniemi on sitten seuraavana vuorossa. Ja nyt siellä vielä Patrik Kivinumen dragsteria työnnetään tuonne sivummalle ja näin ollen päästetään sieltä sitten seuraavat jatkoon. Kiitoksia Iiro Laaksosen ja Seppo Raussin tiimeille. Sieltä on tullut mailia. Kerrotaan näitä kuulumisia tässä sitten päivän mittaan. Mutta nyt katsotaan, mitä Pasi Vierikko, Hannu Tekoniemi kaksikko saa aikaiseksi. Vierikolla pikku nukahtaminen Dodge Dartilla tuossa ensimmäisellä kierroksella. AMC Javelin puolestaan lähti aika hyvällä